päivää täällä MC Suomi tubettajien kanavalla. Tehdään tämmönen vaahtokarkkihaaste ja tää on jouluspessu. Niin. Ja tänään on 24 päivää. Ihanaa. Ja. Jakso? Joo. Laitavatonta. Siis on jouluaattopäivä. Jännä. Jännä. No nyt on. Jaska. No niin, elikkä aloitetaan. Ja mä olin sanonut näitä Chubby Bunny haasteeksi. ja Tungetaan suuhun ja sanotaan aina Chubby Bunny. Niin, Chubby Bunny. No niin, nyt voidaan aloittaa. tää on hirveetä. No niin. Mä tiedän. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Se on vain niin. Chubby Bunny. Se on vain niin. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Se on vain niin. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Mä pystyn. Mä yritin 4 Chubby Bunny. Niin sanois 4 kertaa Chubby Bunny. Nyt mä oon ihan likainen. Eikä tää video taisi olla nyt. Eihän ollut. Tässä ei. Helkkuri! Nyt teillä tuu tänne. Älkää kokeilko tätä hyvin. Ette uskalla kyllä. Vedä nyt vielä, kun sulla on vielä mahdollista. Monta sä vedit? Siellä on varmaan 4. Mhm. Mä vedin 4 tai joo, 4 tai. Hyvä. Vedä nyt. Vedä. Niin. No niin. Lopetetaan. Niin lopetetaan. No niin, lopetetaan. Vittu. Mitä sanoit? Sanoin, että hyi kettu. No niin, no niin. No niin, elikkä Tässä lopetetaan. on tämänpäiväinen jouluspesiaali. Hyvä. Kun Chubby Ja- Bunny. Hyi. Hyhyhy. Mä oon ihan likainen housuista. Eli siis tässä oli tämänpäiväinen Chubby Bunny haaste, joka kuului tähän Joo, sit. jouluspesiaaliin. Vitsi. Hyi vitsi. No me lopetetaan. Hyvää joulua ja onnellista uutta vuotta.